Se on Vespa tässä taas mores, ja nyt on sammakko merkityt tuotteet video kolme. Eli no tossa viime videossa nyt en, erikseen selittänyt sitä, mikä se on, mä ajattelen, että porukka tietää. Mutta teille, ketkä ei tiedä, niin siis sammakko merkki on semmonen sertifikaatti, missä lukee, oliko se Rain, Rainforest Alliance, ja siinä on semmoinen sammakon kuva, sertifikaatti, vähän niin kuin luomumerkintä saman tyylinen, mitä annetaan. Mutta siitä on paljon näitä juttuja nyt, että kaikki olisikaan ihan hyvin. Ja mä en tiedä, onko vai eikö. Mä tutkin asiaa ja olen lähettänyt elintarvikevirastolle tosiaan viestiä siitä. Ja mä kävin sen viime videon läpi. Jos et ole nähnyt sitä ykkös- ja kakkososaa, niin katsokaa. Siinä kakkososassa, eli viime osassa mä kävin läpi sen. Ja lyhyesti sanottuna elintarvikevirasto sanoi, että he tutkii, mutta ei tutki. Ja sitten, että nyt pitäisi ottaa sitten yhteyttä tänne oman kaupungin elintarvikevirastoon sitten erikseen, eli elintarvikevirastoon yhteyttä ja oman kaupungin, etä, eli palotella puolelta toisille, vaikka sitten samassa viestissä sano, elintarvikevirasto sanoi, että he tutkii, tutkii, näitä asioita, mutta ei, ei suostunut tähän toimenpiteeseen tutkimaan, eikä antaa sitten mitään tietoa sillä Tai antoi vähän tietoa, mä kävin läpi niitä videolla, että millä tavalla he sitten suorittaa sellaisia pistokoita, kokeita joillekin tuotteelle, ja siihen mä toivon se lisää läpinäkyvyyttä, että minkä valmistajan tuotteita he sitten tutkii, kun siellä niitä tuloksia löytyi, niin siellä luki vaan omenaa, yksi, omena 1, omena 2, omena 3 tälleen. Siinä ei ollut, että kenen valmistaja ja muuta. Että ehkä jossain jo tarkemmin, mutta en ainakaan löytänyt äh, merkkejä, minkä alla. Kun se niin merkit ei ole sen alla, vaan se on vain sertifikaatti, mikä annetaan sitten, että sitä voi erikseen hakea. että se Rainforest Alliance ei omista kuitenkaan esimerkiksi Fatseria näitä. Eli se pitää ymmärtää. Eli jos joku toimija sitten taas toimii huonosti. Tavallaan se on yksityinen toimija, ja voidaan sanoa, että se liittyy siihen, siihen alliansa itsensä. eli se kansi ottaa huomioon myös. Mutta katsotaan, mitä mennään, mennään, eteenpäin näissä. Tässä on nyt sitten, tota, mitä tämä vastasi. Eli ruokavirastosta pyydettiin olemaan tänne elintarvikeviraston yhteydessä paikalliseen, niin laitoin sitten Turun elintarvikevirastolle viestiä. Niin sieltä se oli ohjautunut suoraan tänne ympäristöterveys turku.fi. Eli se oli kirjoitunut sitten kääntynyt suoraan ympäristöterveyteen. Eli ruokavirastosta pommitetaan elintarvikavirastolle, sieltä se kääntyy ympäristöterveyteen. Onko liekö tämä ympäristö, kaupunkiympäristöterveysjuttu, onko tämä sitten sama kuin se elintarvikavirasto täällä? Nämä menee niin sekaisin nyt kaikki, nämä saman niin muutenkin lafkoja. No, mitäs täällä sitten, osaako nämä sitten tutkia Hei, elintarvikkeiden maahantuoja on ensisijaisesti vastuussa tuotteiden vaatimusten mukaisuudesta. Jo, tavallaan, juu, jos maahantuoja tuo vaikka Ruotsista tänne, niin, niin se on osittain vastuussa, mutta kai se valmistaja se nyt eniten on vastuussa. Mutta se, että mä en kysynyt sitä, että ketä on niinku niistä myrkyistä vastuussa, vaan että voisiko he tutkia sitä niitä pitoisuuksia, sehän oli se, mitä mä tuossa kysyin. Että niissä on nyt epäilyä noista, niin niin pyysin tutkimaan näitä. Että onko, mitkä pitoisuudet. No sitten hän puhuu, tullivalvo maahan eli elintarvikkeet oman, oman näytteen otta suunnitelmansa puitteissa. Juu, no ne tekee pistotarkistuksia, mutta jos on epäilöt jossain myrkkyä, niin ketä on se taho, ketä tutkii, että onko vaikka eikö. Tässä nyt pommitetaan puolelta toiselle. Elintarvikkeessa tutkia muun muassa lisäaineita kasvinsuojan Kyllä, juu, kyllä. Välintä tämän viestin tiedoksi myös tulli. Eli tämä nyt menee neljännelle taholle tässä. Turun kaupungin elintarvikevalvinta yksillä ei ole suunnitelmassa tutkia kyseessä olevaa elintarvikeryhmää lähivuosina. Otamme viestin huomioon suunnitelmassa tulevien vuosien näytteenottosuunnitelmaa. ottaa on hyvä, että nyt ottaa, nyt, ottaa, sen mietitään ensi vuotta varten tai tulevia vuosia varten, mutta jos on kuitenkin tämmöinen, että nyt tämä epäily on niin suuri, että olisi hyvä, hyvä, saada niin kuin jotain tietoa siitä, että onko se myrkyllistä vai ei, koska saattaa olla aika vakavakin asia kyseessä, niin eikö silloin kannattaisi ottaa tutkintaa jossain ainakin jonkun taho. ketään se taho, ketä nyt tutkin, niin sitä tässä on koitettu selvittää. Eli tämä on ollut tämmöinen hauska kehä. Mä oon koittanut saada selville, että ketä lähtisi tutkinoit samakko, samakko merkattuja tuotteita. Se on mennyt näin, että ekaksi mä laitoin ruokaverestoon viestiä ja sieltä sanottiin, että juu me tutkitaan, tää niin näin ei ole suora kuete, mutta tämä on niin tässä mitä se keskustelu niin Voitte katsoa sitä ekasta videosta. Kattokaa se eka ja toinen video, niin siinä näette, näette ne viestit tarkkaan lyhyesti ottaen niin ruokavirasto on sanonut, että juu, juu, me tutkitaan, mutta ei tutkita, ota yhteyttä paikalliseen elintarvikevirastoon. Ja elintarvikevirastosta ohjattu suoraan ympäristöterveyteen, ei vastannut mitään, vaan se meni suoraan tuonne äskeiseen viestiin. Eli ympäristöterveyteen ja ympäristö, ympäristöterveysvastuus, että ei me oikein tutkita, että elintarvikke maahan vastussa. vastuussa. Ja, niin. Mä epäilen, että tuoja tekisi mitään testejä niille tuotteille, että tavallaan ne on kyllä vastuussa, mutta ennen ne niitä testejä, että siellä on muut tahot sitten. Ja sitten ympäristöterveys kertoo ohjelmassa sitten Tullille, joka tekee pistokokeita. Ja mä uskon, että niin on no ehkä ne suostuisi tekee muutaman pistokokeen sitten sama kuin merkitystä. Mä en nyt odottele vasta, Tullin vastausta, mutta saa nähdä, että palautuko tämä taas kohtaan yksi, jolloin se taas vetää kiertää kehää. Eli on tahoja, jotka tutkii, kertoo tutkivansa, niin kuinka vaikeet on sitten kuitenkin tutkia, kun kysytään, asioista, mit, missä saattaa olla vaaraa. Miksi vastuuta siirretään muille tutkimuksista? Eli, ja, ja, miksi niitä siirretään niillä tahoille, jotka, siirtää suoraan toiselle tahoille? Että, niin kuin, onko mitään tahoa, mikä tämmöisen ottaisi sitten käsittelyyn? Äh, jos valtion taustasta, kukaan tutkiva taho ei tutki, niin mihin tässä pitäisi olla yhteydessä sitten? Kuka tutkii? Jää odottele tuli vastausta. Ja tässä sanotaan, että Rainforest-asiallisen äh, sertifikaatin alla olevia, tota, muun muassa näitä mitkä sitten on näitä painaapleja siellä ananaksia viljely, niin on, on sitten, siellä on epäättistoimintaa. Eli ei me ihan ne, ne työalot, niin kuin ne niin, niin väittänyt menee. Ja tässä on tämä, että astarsiini vaikuttaa sammakoihin tosiaan, se muuttaa, muuttaa niin kuin Eli tässä lukee siltä että astrasini vaikuttaa tota, näihin sammakoihin, uh, on tää tutkimuksen, tutkimuksen mukaan, mikä on tehty, niin sitten ne muuttaa, muuttaa aina täysin feminieneksi. Eli tota, täällä on tota, mm, Result Feminization. Eli ne ei pysty enää sit lisääntymään ja muuta, että niinku, niistä tulee käytännössä täysin sterileitä niistä, niistä tota, niinku uro, uro, uroksista. Ja tämä on sitten pitempi, pitempi, tutkimus. Tässä on sitten tässä on niinku DNA, tai mä tiedän mikä tämä Geeni, uh, geenit niin muuttuu. Mä en nyt jaksa lukea tätä kokonaan, mutta tää on niin kuin aika selkeä. Linkkei, linkit on tuolla videolla, niin voitte käydä itse katsoa, mutta tää oli tää, kaveri tuli tässä käymään, niin tota, näytän nyt nopeasti nää, niin. Sitten tässä on tota, tässä on sama niin kuin video, muodossa sitten to make this to Eli ton mukaan niinku ve vedessä on niinku kolmenkertainen määrä sitä astrasiinia, mikä, mikä sitten vaikuttaisi tohon, että, et sammakoista tulisi, uroksista tulisi naaraita. Ö, mä en tiedä, mistä toi näyte oli otettu sitten. Jossain päin Amerikkaa ilmeisesti on juomavedestä ollut löytynyt. Niin tota, en yhtään ihmettele, että tästä Amerikassakin on hirveästi, tota, että kokee olevansa kuitenkin nainen vaikka on miehen kehossa esimerkiksi. Että onko mahdollista, että nämä, nämä sitten vaikuttaisi geeneihin ja sen takia olisi tämä nykyinen juttu. Mutta tota, joo, tämä oli tämmöinen video, jäädään, jäädään tutkimaan ja katsotaan vastaako tullisit vielä tuohon, että niin kuin, ketä, ketä, suostuu tutkimaan, jos ihmiset haluaa, että jotain asioita tutkitaan. Siis se, niin kuin, että tehdään niin biologista tutkimusta. Niillä on kuitenkin kone, koneisto ja laitteisto on tullilla ja Eviralla ja muilla, niin, niin ne voisi lähteä tätä asiaa nyt tutkimaan. Ja jos te haluatte täh tähän asiaan edistystä, niin ottakaa yhteyttä myös tuonne. Mutta Vespa kuittaa, muistakaa, tilatkaa kanavia, jos ette ole vielä tilannut, tykätkää videosta, saa jakaa eteenpäin. Videolla on informaatiota myös muuta, jos haluaa ostaa sitä teetä. Siellä on paljon mielenkiintoisia yrttiteetä, erikoisteetä. Ja tota, saa lahjoittaa tähän toimintaan myös, jos haluaa niin tota, jatketaan tutkimuksia. Mutta ei mitään, pitäkää lippu korkealle. Se on